Moro! Mä oon tässä tulee muutama sananen jälleen kerran Marinin hallituksen täysin pöyristyttävästä tavasta käyttää veromaksajien rahoja. Nimittäin. Valtiovarainministeri Annika Saarikko loi lausumahan tuossa muutama päivä sitten, että jokaisen on varauduttava tinkimään elintasostaan. Ja Ministeri Saarikko viittasi tällä siihen, että ruoan hinta nousee ja energian hinta nousee. Venäjän Ukrainassa aloittama sota runnoo taloutta, pandemia on taloutta ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja tästä syystä, kun hinnat nousee ja ostovoima heikkenee suomalaisilla palkansaajilla, niin Saarikko sanoi, että hintojen nousua ei ruveta hyvittämään valtion pussista, vaan jostain pitää luopua. Siis nimenomaan kansalaista. Ja tämä on mielenkiintoinen lausunto siihen nähden, että tämä hallitus on jälleen kerran rikkomassa oman menokehyksensä. Se ei siis itse aio luopua yhtään mistään julkisista menoista tai lisäämistä julkisista menoista, vaan jälleen kerran se on suomalaisen työntekijän ja palkansaajan homma luopua jostain, kun menokehyksiä ylitetään ja rahaa käytetään täysin holdittomasti. No miten niin holdittomasti? No esimerkiksi siis siten, että hallitus lähes tuplaa kehitysavun ilmastotoimiin ulkomaille. Se tarkoittaa sitä, että, että ensi vuonna ulkomaille, kehitysmaihin lähetetään Suomesta 249 miljoonaa euroa pelkästään erilaisiin ilmastotoimiprojekteihin. No kokonaiskehitysapua on yli 1,2 miljardia euroa. Joten totta kai sinällä on, on kyse äh, murto-osasta, kokonaissummasta, mutta se siis summahan joka tapauksessa täysin pöyristyttävän valtava. Ja, no ensimmäiset äh, hallitusselittäjät riensikin jo kertomaan, että ei, ei että tämä 249 miljoonaa euroa ja tämä tuplaus, niin tämä tapahtuu tämän äh, tota, kehitysapu, budjetin sisällä, se on vain siirto momentilta toiselle. Ja tämä tietysti pitää paikkansa. Näin onkin. Ensi vuonna itse asiassa kehitysapuun käytettävä kokonaissumma on hieman pienempi kuin tänä vuonna, eli vuonna 2022. Mutta iso kuva on se, että Marinin hallitus on nostanut, nostanut tuota kehitysavun kokonaissumman tuolta alle miljardista eurosta Yli 1,2 miljardin euroon vuodelle äh, 2023. Näin ollen ei ole ollenkaan väärin sanoa, että Marinin hallitus itse asiassa nostaa merkittävästi ja tilanteessa, jossa pandemiat, sodat ja kaikki muut runnoo suomalaisen palkansaajan ostovoimaa ja Suomen talouskehitystä. No, mutta ei tässä vielä kaikki. Muutama päivä sitten tuli myös ilmi, että Suomi-Venäjä seura saa, siis tässä tilanteessa, jossa Venäjä on hyökkäämässä Ukrainaan, ja me tiedetään, että Suomi-Venäjä seura on vanha Suomi-Neuvostoliitto seura, käsittelin tätä muutama päivä sitten YouTube-videolla, saa yli 800 000 euroa jälleen kerran. Ja kaikista pöyristyttävintä on se, että Suomi-Venäjä seuran hallituksen puheenjohtaja, keskustan kansanedustaja Petri Honkonen, ei osaa edes sanoa, miten nämä seuran saamat tukirahat on tarkoitus käyttää. Eli samalla kun kepulainen valtiovarainministeri Annika Saarikko sanoo, että jostain pitää luopua, niin samalla annetaan kepun omalle läänitykselle melkein miljoona euroa rahaa, ilman että ne edes tietää, mihin ne aikoo käyttää sen rahan. Miten tämä voi olla jumalalta mahdollista? Kaikki rahat pitäisi ottaa tämmöiseltä lafkalta muutenkin pois ja varsinkin jos ei ole mitään aavistusta mihin ne aikoo käyttää. Niin ei tietenkään pitäisi antaa Jenin penniä tommoseen homma, Mutta ei tässäkään vielä kaikki. Vaan Iltalehti paljasti muutama päivä sitten, että miten itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiö ITLA on käyttänyt niitä rahoja, jotka se noin viisi vuotta sitten sai osana näitä Suomi 100 juhlallisuuksia. Ja silloinhan tapahtui siis sillä tavalla, että Sipilan hallitus siirsi tälle ITLAlle, joka on ollut esimerkiksi demareiden ja keskustan äh, läänityksiä silloin aikanaan. Äh, silloin oli keskustan Maria Kaisa Aula varapuheenjohtajana ja SDPn Pentti Arajärvi varsinaisena puheenjohtajana. Ja silloin lahjoitettiin 50 miljoonaa euroa veronmaksajien rahaa nesteen osakkeina tälle itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiö Itlalle. Ja kuinka sitten kävikään? Mä muistutan, että mä tätä asiaa käsittelin silloin vuonna 2017 ja tein muutamia ennustuksia. Mä veikkaan, että asiasta päättävät poliitikot muiden julkisella rahalla elävien enunsaajien suosituksesta todennäköisesti siirtää Itlalle tuo 50 miljoonaa euroa, koska se luo uusia suojatyöpaikkoja seuraavissa vaaleissa eduskunnasta tippuville pyrkyreille. 50 miljoonan säätiöiden varallisuuden turvin voidaan pelekillä pääomaa tuotoilla työllistää 10-20 kepulaista tai demaria konferenssimatkoineen, kilometrikorvauksineen ja muiden poliittisesti korruptoituneelta kolmannelta sektorilta tuttuinen etuineen. Ja kuinka sitten kävikään? Ennen lahjoitusta tällä säätiöllä ei ollut ainuttakaan vakituista työntekijää, ja nyt työntekijöitä viitisen vuotta myöhemmin on 16 kappaletta. Vuonna 2020 äh, henkilöstöbudjetti oli kasvanut jo 818 000 euroa, ja nyt äh, kasvu on tälle vuodelle jo noin miljoona euroa. Joten hienosti menee tämmöiseenkin jotavan päiväiseen turhuuteen oli aivan mainiosti rahaa ja tämän, tämän ryöstö annetaan jatkua, mutta jostain ihmeen syystä niin jälleen kerran valtiovarainministeri sanoi, että veronmaksajien työssä käyvien suomalaisten ihmisten niin täytyy luopua jostain. Mun mielestä olisi paljon parempi, että tämmöiset Suomi, seurat lastensäätiöt ja muut höpölöpöprojektit, joista ei ole suomalaisille veronmaksajille yhtään mitään hyötyä, niin näitä mieluummin lopetettaisiin kuin se, että ajetaan järjestelmällisesti palkansaajien ostovoima alas, mikä dynaamisina vaikutuksina edelleenkin heikentää työssäkäynnin motivaatiota, vaatii lisää tulonsiirtoja työelämästä tippuneille, pahentaa pitkäaikaistyöttömyyttä, pahentaa työttömyysongelmaa ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja Tämä pöyristyttää erityisesti sen takia, että hallitus väittää, että näitä tiettyjä menoja, näitä kehys, menokehyksen ylityksiä tehdään sen takia, että on Ukraina-kriisiä ja on pandemia ja kaikkea muuta. Mutta mä muistutan, jo Rinteen hallituksen aloittaessa vuonna 2019 syksyllä Rinteen hallitus rupesi lisäämään määrätietoisesti menoja. Silloin ei ollut mitään kriisejä, silloin ei ollut mitään tarvetta ruveta paisuttaa budjettia. Ja sen jälkeen ollaan tehty toistakymmentä lisää budjettia eri vuosina, jolloin on vielä ylitetty näitä kehyksiä. Yhtenä vuonna se saattoi olla perusteltua, mutta ei enää ensi vuonna. Ja Marinin hallitus ei voi perustella tätä sillä, että on Ukrainan kriisi tai Venäjä on hyökännyt Ukrainan tai jotain muuta. Täällä on paljon semmoista läskiä, mitkä voitaisiin leikata ihan hyvin äh, ilman, että menokehyksiä, tai, tai ainakin niin, että palautetaan, äh, palautetaan tuota budjetti sinne kehyksi. Mutta mennään vielä, ja tästä asiasta on valtiovarainministeriön kansliapäällikkökin Juha Majanen varoitellut tuossa muutamia viikkoja sitten, että Menokehyksiä ollaan ylittämässä miljardilla eurolla jo kauan ennen kuin mitään, mitään tuota Ukrainan kriisin vaikutuksia on ruvettu edes pohdiskelemaan. Jos pääministeri tai valtiovarainministeri yrittää väittää, että nämä menokehyksen ylitykset liittyy millään tavalla Ukrainan kriisiin, niin samantien voi nostaa punaista lippua ja huutaa, että paskapuhetta, koska se ei yksinkertaisesti pidä paikkansa. Mutta se mitä mä yritän tässä sanoa on se, että Meille kerrotaan tuolta, että jostain pitää luopua. Niin mun mielestä, joo, se on ihan selvää, jostain pitää luopua, mutta niiden täytyy olla ne, niiden joidenkin asioiden näitä joutavan päiväisiä julkisia menoja. Kehitysyhteistyörahojen korotuksia, suomi venäjä seuran ä, korruptiota ja, ja korruptiota kaikkea tämmöistä. Mä en taju, että miksi me suomalaiset annetaan tuon poliittisen eliitin ryöstää itsemme tällä tavalla. Ja miksi se poliittinen eliitti vakuuttelee meille, että asiat on niin helvetin hienosti, vaikka samalla ne ni niistä rahaa meidän, meidän tuota, taskuista. No, Tähänkin asiaan voi seuraavissa eduskuntavaaleissa äh, vaikuttaa, ne on tuossa vuoden päästä, mutta halusin vain täsmentää, että Suomessa käytetään miljardeja, satoja miljoonia tai miljardeja euroja täyteen turhuuteen ja nämä kaikki on leikattavissa pois ennen kuin suomalaisen palkansaajan ja suomalaisen tavallisen sukankuluttajan tarvitsee tinkiä yhtään mistään, varsinkaan elintasosta. Mutta sen pidemmittä puheitta täältä tähän, me palataan ensi kerralla asiaan, se on moro.